Pekka, mikä oli Viiltävin kysymys tuossa äskeisessä haastattelussa? Siellä ei ollut kysymystä, joka ei olisi viiltänyt sielua hajalle. Esitän itse viiltävimmän kysymyksen. Onko journalismi kriisissä? Mä vastaan siihen myöskin, koska vastausta ei näytä kuuluvan. On ja syvässä kriisissä. Jumalauta oikeasti toimittaja, eikä tiedä, että yhdysnimessä voi olla väliviiva. Siis kaikki niin kuin slash, hashtag, väliviiva. Väliviiva, Pirkka, väliviiva, Pekka. Kaikki ei tee pitää, vittu kaikki tee. Seuraava kysymys. Mitä terveisiä haluaisit lähettää ohjelman juontajalle Roope Salmiselle? Sekä tätä juonsi. Oliko se oikeasti Roope? Oli. Vittu, my friend. I apologize. Pyydän nöyrimmästi anteeksi. Roope rulettaa. Kun ajannut. Kiva kundi. Ja. Opettele vittu lukemaan. Ja kirjoittamaan. Tuo kaiken muu voi leikata pois ja jättää vain tämän viimeisen toivotuksen siihen.